Vielä yksi. Päivää. Messulla kiva. Täällä ainakin löytää ruokaa. Aika lailla. Kyllä, jaha. Joko on keri. Hyvä. Se vaatii tuolla. Terveisiä Mä yleensä muistan. Meidän vanhimman pojan Kaima. Sauli olet meidän vanhimman pojan Kaima. Ai jaha. Hyvää päivää. Tervetuloa tänne ja Jennille terve. Kiitos mielelläni. Kiitoksia kaikkea hyvää. Saiko se Juho jo?